vaihtavat nyt paikkoja. Takaisin Ryan Lask. Ja sen odottaa Vantaamme paikalla ja siinä on Slaarin paikka, mutta Kiviaho kestää. Rissasta vastaan Rissalle vie tämän kamppailun, mutta kiekko uudestaan Jukureille. Ja sitten on Peltomäellä paikka, mutta Juha Jatkola jälleen kerran edessä ja elettömästi sieltä. Pikku heitto kiekko räpylästä jäälle ja vähän ilmoitusta, laittakaa parempia. Joo, upea paikka kyllä siihen. Lähtee tästä taustansa Immosen jälkeen 700 peliä tänään. Hänen hyvästä kamppailusta ja siitä kiekko sitten loppuun lopuksi Peltomäelle tuohon maalille. Tee hyvä tuolla. Lukko hyökkäys alueelle, siihen se kiekko laskeutuu ja aivan yksi, mutta Svoboda pysäyttää. Ja se on nimenomaan Gabriel Fontaine, jolla tuo maali ruiskuu. Se on kuivunut viime kaudesta aivan tyystin tähän kauteen. Fontaine pääsee vapaaseen paikkaan, ei onnistu maalinteossa. Fontaine oli viime kaudella... Äskää painaa nyt ensimmäisen, nyt on hyvän näköinen. Paikka tulossa, loisto syöttö. Mutta loistavaa myöskin maalivahti Niklas Westerholmin torjunta, kun Nättinen pääsee pöykäisemään Jääskän hienosta syötöstä. Todella näyttävä hieno suoritus sekä hyökkäjiltä että ennen kaikkea Kärpän maalivahti Niklas Westerholmilta, joka pitää numero todellekin kahdessa. Viime peli, kaksi maalia, kaartaa vasemman kautta keskelle, laukoon ja Ruusu poimii. Ruusu poimii, käsi käy kuin poikamiehellämme Mikkelin keskiviikkoillan tanssimissa. Ja siitä ottaa tyylikkäästi Ruusu. Tämä nähti sen laukauksen räpsäänsä aika lailla suoraankin, se melkeinpä siihen tulee, mutta hyvä on kuitenkin Ruusun torjunta. Ja näin sitten pikku tulos, ruutu venytys siihen vielä päälle.